kauppa. Täällä taas mennään tämmöisen paketin kanssa. Pääsiäisvaeltelu. Tai seikkailu. Ja vähän täällä etelämpänä. Etelän lomalla. Oh dear. Noin 20 astetta lämmintä. Enkä taas tosiaan tiedä, minne on menossa perinteiseen tapaan. Mutta katsotaan, minne tie vie. Se on parasta aina näissä seikkailuissa. Kohta se selviää. Mutta eipä mitään. Lähtähän taivaalta. Perhana, kun tein semmoisen ihan ylimääräisen pitkän mutkan vahingossa. No, mutta tämmöstä se on välillä tämä seikkailu. Silloin kun aina mokkailee näissä suunnistuksissa, niin sitä sitten miettii, että missä meni vikaan. Ja miten on voinut käydä jotenkin tosi typeräkin niin kuin mukaan. Niin kuin tähän. Mutta tietenkin sitten kun alkaa energiat olla vähissä ja vähän ehkä väsyttääkin, niin silloinhan sitä tekee semmosia vähän ehkä pöljiäkin päätöksiä. Suoraan sanottuenkä. Ei helvetti tätä touhua. Tuntuu, että ei vaan pääse pois. Helvetti. Ihan sattumalta löysin tämmöisen laavun. Harmi, että nyt on maastopalovaroitus, joten tulta ei pysty tekemään, mutta alkoi nimittäin justiin satamaan, kun sattumalta löysin tämän paikan. Niin pääsen tässä nyt sitten mukavasti tekemään sateensuojassa ruokaa. Tällä kertaa Hennan keittiössä oli tällaisia perunataskuja. Nämä paistetaan tuossa rekkikeittimellä. Ja sitten herkutellaan. Laitetaanpas vielä vähän kastiketta. Ihan hirmuisen hyvää on kyllä. Ja koska on pääsiäinen, niin pääsiäisenä täytyy tietenkin olla pääsiäismunia. Eikä siinä vielä kaikki. Mitä muuta pääsiäisenä täytyy olla? No pääsiäisenähän täytyy olla tietenkin mämmiä. Vähän mennään kaislikkoa olla, niin pikkusen haastava heitellä tästä. Eipäs muuta kuin hyvää yötä. Näkyllään taas huomenissa. Huomenta rallaa. Vettä tulee kuin Esterin. Eli paljon tulee vettä. Ekon ja aamupalas. Litimärät sukat jalkaan.
taas mennään ja märkää on. Metsäpalovaroitus on päättynyt, tai maastopalovaroitus, niin pystyypi sitten tekemään taas tulia. Pääsiäisvaeltelu alkaa pian tulla päätökseen ja on aika lähteä vähän kuivattelemaan kamppeita ja suunnittelemaan tietenkin seuraavaa reissua. Mutta eipä mitään, hyvät kevään jatkot ja pitäkää ittenne lämpiminä. Moi!